Tässä on tuossa ongelma, että mä en tiedä suomentubettajia, tai siis tiedän, mutta niin kuin, mulla on vaan ne perinteisimmät mielessä. Ne hyvin perinteiset mielessä. Mä tiedän, että Chadwick Boseman ei ole yksi ainakaan suomitubettajista. Eikä myöskään tämä frisbeegolfi, mikä tässä on. Jos mä otan hakuun suomitube. Juufin tutustuu suomitubeen. No me halutaan varmaan katsoa, että joku toinen tutustuu suomitubeen. Tää tulee nyt kyllä ihan vääriä videoita. Ronny Back ranttaa suomalaisista tubettajista. Hei, tää voi vaikuttaa hyvältä. Kundi, voisitko sä käydä hakemassa me... Miksi täältä tulee mainoksia, niin kun mulla on tää... Mulla ei adblockia. Siitä se johtuu. En mä halua premiumia. Kaikesta huolimatta. Mut se on kiva tietää, että Elinalle Matilla on tommonen auto. Skip ad. Noniin. Tiedättekö te, mikä on maailman vaikeinta tässä maailmassa? No kerro. Muiden ihmisten kehuminen. Tai no, en tiedä teistä, mutta ainakin mun mielestä. On niin paljon helpompaa puhua pahaa muista ihmisistä, että se on vaan niin helppoa. Mitä mä vastaan? Helppoa. Me ihmiset rakastetaan draamaa ja sen takia kaikki positiiviset asiat, ei niitä voi mainita. Siis jos joku tekee jotain hyvin, niin sit ollaan hiljaa, mutta ai et, jos joku tekee jotain huonoa, tai etenkin jos keksii jotain pahaa jostain toisesta ihmisestä, niin ai että, siitä on kiva puhua. Ja mä myönnän, mäkin on vähän semmonen ihminen, että mä en oikein osaa kehu ketään. Jonka takia mä ajattelin tänään haastaa itteni tunenteolla. Koska me tubettajat ollaan niin helppoja kohteita sosiaalisessa mediassa, meitä kritisoidaan ja kommentoidaan niin paljon kuin pystyy. Epäkin kritisoin tota. Olen pahoillani, mutta teen mitä pitää tälläin perjantaina. Hetken, kello on 10. Mitä ihmettä? Aika menee hitaasti. Paljon kellot on siellä teidän päädyssä. Koska se on meidän vika, että me ollaan viety meidät julkiseen mediaan, joka johtaa siihen, että meistä saa puhuja mitä tahansa. Kyllä me saadaan kommentoida sun elämää. Mitäs teet YouTube-videoita? Eikö se... Niin, no siis, niin me saadaankin kommentoida sun elämää. Sä oot tosiaan institutionaalisessa asemassa, jonka takia sellaista kritiikkiä voi esittää. Pelottavat 2147. No se on kyllä... Oho, mulla itse asiassa 947. Mulla näkyy tämmönen jenkkityylinen 9:47 p.m. Se totta kai ainakaan mua haittaa henkilökohtaisesti yhtään, että musta puhutaan. Mikäs siinä, mä oon vaan yksi pojanpallero tekemässä sitä, mistä mä tykkään. Mutta kuitenkin, kun somen maailmassa tää negatiivisuus on ollut niin trendaavaa, niin Suomessa kuin ulkomailla, kaikki diss-trackit, trendit sun muut. Let's go, oh no, oh god, vittu. Ei kiitos, no niin. Toistepäin, vähän niinku... Aika moni muukin on tehnyt, mut siis... I'ma keep it positive! Ja mä en halua kuunnella tämmöstä, kiitos. Thanks. Ei... Noni. Mä aion kehua suomalaisia tubettajia. Rakkaita kollegojani. Tai no siis ainakin mulle rakkaita, mä en tiedä mitä ne musta ajattelee. Kyllä, mulla on tossa pitkä lista suomalaisia tubettajia, joita mä aion kehua maasta taivaaseen. Ei vittu kiinnosta. Mä luulin, että se ränttää suomalaisista tubettajista, mutta ei näköjään. Oi Jeesus, vitu Ronny Back. Miten Ronny Back ei voi vaan tehdä video? No okei, mennään siihen videon takas. Kundi, voisitko sä... Katsotaan nyt sit vaikka, mitä se kehuu niitä. Ensimmäisen nimen pariin. Ja totta kai, koska mä aion... Miksi mä puhun kuin joku 13-vuotias Jonne? Se on hyvä kysymys meillä kaikilla. Ronny Back, kehumistra. Tää on joku semmonen, en mä keksinyt mitään siistimpää nimeä. LOL! Noniin. Jaakko Parkkali. Sä oot aina niin positiivinen, et ihan käy kateeks. Kun kattoo sun snappeja, kun kattoo sun IG-kuvia, kun kattoo sun videoit, sä oot aina iloinen ja tosi positiivinen kaikkeen kohtaan. Taas mennään jengi! Tänään tulee paljon toivottu video. Toi tyyppi on iloinen ja positiivinen kaikkeen suhteen. Mäkin voi olla. Hei! Tervetuloa striimiin! Täällä striimissä me lähdetään tekemään tiettyjä asioita.
video. Aamurutiini video. Voi, että taas mennään uusi päivä, aivan loistava päivä varmasti tulossa. Mä en vaan niinku kestä, että kuinka iloinen ja onnellinen mä oon. Josta mä oon totta kai kateellinen, koska mä haluaisin olla myös yhtä onnellinen kuin sinä. No niin, ehkä tää nyt meni taas väärään suuntaan. Roni, keskity siihen kehumiseen. Ja ai, että ne sun hiukset siis. Mä voisin kirjoittaa vaikka 5-sivuisen runon sun hiuksista. En mä osaa kyllä kirjoittaa runoja, joten jätetään se väriin, mutta ne kultakutrit, jotka menee vaan ihan kuin joku leijona. Seuraavaksi Jaakon homeboy, Arttu Lindeman. Oliko tää niinku ideana, että siis tää dissaa niitä, vaikka se kehuu niitä? Mä en pysty pääsemään. Tää on liian korkean tason sisältöä. Mä en pääse tähän ytimään. Joo, Arttu. Sä saat aika paljon kakkaa niskaan, se on ihan fakta. Mut sä vaan otat sen, etkä välitä. Jeppe vetää varmaan 200 keikkaa vuodessa ympäri Suomea. Ja oikeesti, sun biisit on ihan jees, ja sun ura, musiikkiura, on kasvanut tosi nopeasti ja hyvin. Eli jatka samaan malliin. Oh! Ja sitten vähän naiskauneutta kehiin. Mä en oikein tiedä, onks tää toksikki... Tää rikkoo mun päätä kaiken tavoin. Pernilla, miten sä oot niin hyvässä kunnossa? Siis on hauis on varmaan 6 kertaa mun hauiksen kokonen. Miten sä jaksat treenaa niin paljon? Mä käyn kerran puntilla ja valitan sit snapis seuraavana päivänä, kun mä en jaksa tehdä mitään. Ja yks vaan treenaa ja syö hyvin. Miten sä pystyt siihen? Ja ennen kaikkea, missä sä tutustuit Antti Tuiskuun? Ja miten sä sait sen tekemään sun kanssa yhteisvideon? Please, kerro mulle. Mä haluun olla sen kaveri. Ja mä en tiedä, onko se kuulokorippa kääntäjä. Se ei vaikuta, että se on kääntäjä, koska yleensä suomitopettajat ei millään tavalla voi rikkoa siltoja mihinkään suuntaan, koska ne haluaa rahaa toisiltaan. Ja kaikkea muuta sellaista. Deataifikation, eli Deata. Deata, mä myönnän, että... Fun fact, mä oon käynyt pelaamassa Deatan kanssa. Tai en kanssa, mutta siis me oltiin samassa squash-hallissa kerran ja me nähtiin toisemme. Sitten mä oon silleen, moi Deata, ja sitten se on silleen, moi Juho. Sitten mä oon silleen, lol. Ja sitten mä puhuin sen faijan kanssa. Se oli aikamoinen kokemus, niin sanotusti. Ja sitten se faija oli siellä, ja siis mä olin itse asiassa, hauska fakta myös, mä olin oman faijan kanssa ja squash-hallissa. Särsikäys kaikki striimin äänet tarkoituksella? Ei. Jos särisee, niin mä oon tehnyt jotain väärin. Niin siis siinä tarinassa kuitenkin, samalla kun mä katsoin, että mikä mun äänissä on vikana, niin Deatan faija puhui mulle ja oli silleen, että aha, tunnet sä Deatan jotenkin? Ja sitten mä sanoin, joo, kyllä niin kuin on vähän, niin kuin pyöritään samassa internet-skenessä, että siellä ja tälleen, niin se tuli esille. Siinä ja oikeastaan mitään ihmeellisempää ollut sit siinä tarinassa, mutta mun mielestä oli hauskaa. Mä en katso suomitupeen oikeastaan mitään, mikä alkaa suomi, niin tää on ihan informoivaa. No niin, hyvä. Se on hyvä, että mä voin olla täällä esittelemässä tätä todella selvinpäin. Mun pullasarsa kulkuri sanoi, että sillä kuuluu hyvin. Eli sä nyt huijaat mua. Älä huijaa mua. Puoli vuotta sitten mä... Eikö itse asiassa... Voisiko se hetkinen? Venatkaas. Ei, kyllä mulla oli toi geini päällä silloin Samuli Perävillin videon aikana, mutta se ei nyt ole päällä. Mut nykyään mä katon joka ikisen. Ja rehellisesti sanottuna mä en edes tiedä, mitä sä teet puolet sun editeistä. Ne on vaan jotenkin aivan uskomattoman hyvin tehty. Ja niin taidokkaasti, että mä en oikeesti tiedä, miten ne on tehty, vaikka mä oon itekin tehnyt 1000 videota YouTubeen. Roni Back YT! Sanoksi sen Bernilla Backermanista? Mä en muista, mikä se nimi oli. Ja moi vaan listenes Miläsillä. Eli Bernilla Böckermanilla hyvät editoidit näköjään Roninpakin mielestä. 2 kuukauden... Joo, se on hienoa, että 2 kuukauden jälkeen eliksiässä tapahtui jotain. Noni. Keiju Kaura, nice! Ihanaa, onpa fresh. Ja wow. Huomenta.
Ja tämä video on kovat editit. Kaupallisessa yhteistyössä. No se on ylläri. Kanssa. Mulla on täällä aamurutiini menossa ja... Mäkään voi olla, että tässä on... Kanssa mä vaikin sen kuin toiseen videoon. Ihan sama. Silloin näkään tosi hyvät editit. Monellakin tavalla. Saatko tehdä Deatalla hyvät editit? Ai jaa. No voi vittu. Meni ohi. Eikö niin, sä puhut Deatasta äsken? No niin, hyvä. Tai just se oikea hetki, että mä oon tota... selvittämässä suomitupea. Tai just se mielentila, missä pitää olla selvittämässä suomitupea mielentila. Korkki kiinni. Ei vaan mä jatkan juomista Listerin Smile. Okei, tää on nopeutettu. Kukaan ei saa päätellä tästä introsta, mitä me ollaan tänään tekemässä. Tänään meidän on tarkoitus mennä takaisin. Värimäärittelyt muodattu ja heitetty laajakuva. Hyvin paljon takaisin. Niin paljon takaisin, että silloin ei oltu vielä keksitty edes värejä. Tehty noise glitchiä tohon. Okay. Ja YouTubessa oli vaan 3 kanavaa. Me ollaan menossa tänään takaisin vuoteen 2015. Holy sh**! Miten... Heitetty... Nyt, siis tää nyt on vaan niinku, no voitan premierellekin tehdä, mutta siis... Tässä on vaan heitetty nuolia animoitu. Et, no, ei tää ole kauhean hankala After Effectsilta. Miten tällä videolla on 938 000 näyttökertaa? Jos joku ihmettelee, minkä takia me ollaan tänään menossa takaisin vuoteen 2015, on sille simppeli selitys. Nimittäin hetken aikaa sitten julkaistiin Steamissä peli nimeltä The Henry Stickmin Collection. Ja nyt jos jotkut on nähnyt tuon videon... Yksi siis, mikä pitää mainita, että äänimiksaus on vähän ehkä pikkasen liian kovalla musiikki. Vuonna 2015, niin tietää, että Henry Stickmin on kyseisen videon... Nyt siis melkein samalla tasolla puhe äänen kanssa. Pelissä esiintyvä päähenkilö. Joten ladies and gentlemen, tänään meillä on pieni nostalgiatrippi menneisyyteen, kun me pelataan Henry Stickmin k***a, että peli näyttää. Okei, mä en oikeastaan tiedä, mitä mä oletin, että tapahtuisi. Okei, tuolla vaihtaa niinku värejä. Sitten tuli joku mainos, ei kiinnosta. Okei, joo, tosi hyvä erittiä. 5/5. Kommentoi! Osaako Mimi ampua laseria silmillään yksisarviseen, joka selässä on harrannut? No, tuohon laitetaan niinku kiilto silmän kohdalla. Sitten no... En mä tiedä, mä veikkaan, että tää ei oo itse tehty, mut voisin tehdäkin efektinä, mut vaikuttais, että se on jotenkin otettu valmiiksi jostain. No, sit laitetaan tosta blurrina siirtymään asioita. No, sit meillä on stillikuva tässä. Ja, no, tämähän on periaatteessa vaan valkoista ja tässä on niinku transparenttina punasta, niinku tossa, et ei tää niinku oo hankalaa sitä tehdä. Ja, se menee noin. Miten sä oot oppinut? Editoimaan noin hyvin. Vau, wow. Mitä sä oot oppinut editoimaan noin hyvin? Kääntä vähän niiltä niistä, jotka hengaa ympyrätalon kulmin. No mut hei, me ei täällä kritisoida ulkonäköä, muista se. Tosi moni ei osaa miksata äänensä videoita, väli monta asiaa muistatilaan sehän vitun kovalla. Se on aika yleistä. Se onko tämä just Harambe-fraasireferenssi 2020? En mä tiedä, oliko se ironinen Harambe, mutta ei varmaan. Ja hyvä editti on itsellä, jos käytänyt Piraatti After Effects 10 kertaa tässä kohtaa. Voi olla joo, mutta ei. Mä en osaa tehdä tuommoista efektiä, koska en mä oon tehnyt tuommoisia efektejä. Mutta mä pystyn kuitenkin ymmärtämään, että se monimutkaisuusaste ei ole kauhean korkealla. Isoimmat monimutkaisuusasteet on silloin, kun sun pitää lisätä johonkin valmiiseen ympäristöön jotain, ja sun pitää trackata liikehdintää. Eli sun pitää ei sekään ole kauhean monimutkainen, mutta esimerkiksi vaikka, että trackkaisi näiden niin kuin aurinkolasien linsseihin jonkun toisen asian, mikä tässä näkyy,
ja sit siinä seuraisi niinku pääliikkeitä, niin se olisi aika hankala asia. Tai siinä menisi jonkun verran aikaa, kun pitäisi tehdä manuaalisesti koko ajan liikkuu tämän perässä. Ja sitten sun pitäisi miettiä valoisuusasiat tai muut. Toki riippuen, että haluatko tehdä siitä, että se vaikuttaisi luonnolliselta vai se, että se niinku ilmiselvästi on epäluonnoton. Mutta jos haluaisit vielä luonnollisesti, että se näyttäisi siltä, että se näyttää oikealta, niin sitten puhutaan vielä vaikeammasta asiasta. Että sun pitäisi katsoa tämä väri, valaso ja kaikki muut asiat, mitä siinä niinku näkyy. AE onneksi nykyään osaa tekoälyltä reissata liikkeen. Se osaa, mutta siis ei täysin. Jos sä laitat AEn yrittää reissaa tätä, niin mä voin sanoa, että se ei onnistu siinä ihan 100%, että sun pitää niinku hivuttaa sitä AI:ta aika usein. Arvan tubettaja editit on myöskään tarinan kerronnasti ihmeellisiä saatetaiteellisia. No, sekin vielä. Siis edelleenkin siis manuaalisesti pitää trackata, koska siis tekoäly ei tosiaankaan osaa trackata täydellisesti. Sun pitää korjailla sen liikkeitä. Toki jos sulla on joku tyyli täysin valkoinen neliö, mitä niin kuin liikkuu tässä, niin ok, sit se ehkä osaa trackkaa sen, mutta ei, se ei osaa ihan täysin trackata. Toki riippuu myös, mitä niin kuin siis se efekti on, mitä tehdään siinä. Et jos sillä ei niin edes väliä siis, että se osuu jonkun tietyn alueen sisälle, niin sit se tietenkin on ihan sama, että jos se on niin tarkkaa. Mutta sen pitää kyllä niin kuin avittaa sitä trackkaussoftaa siinä. Ja sit vielä nyt sä julkaisit kirjankin. Onnittelut siitä. Mä en ole vielä ehtinyt lukea kokonaan, mutta... Mitä? Hetken, Deata julkaisi kirja. Kirjankin. Deata, älä oleta. Ei Jeesus Kristus sentä. Deata, älä oleta. Noniin. Data, älä oleta. Ei varmaan se. No nyt tossa. Syksyllä 2012 teini-ikäinen Mikael Hertel alias Deata perusti oman YouTube-kanavan. Ensimmäiset julkaisut olivat pelivideoita kouralliselle katsojille. Vähitellen kanavasta tuli kuitenkin hämmästyttävän suosittu, ja tubettaminen mullisti Deatan koko elämän. 5 vuotta myöhemmin Deata on 22-vuotias, ja hänen kanavallaan on yli 260 000 tilaajaa. Videoita on katsottu lähes 90 miljoonaa kertaa. Nuoret fanit tunnistavat Deatan kaduilla ja kahviloissa, parveilevat hänen kotiovellaan ja pyrkivät kosketuksiin. Sen sijaan moni aikuinen ei ole hänestä kuullutkaan. Laura Freeman kertoo tässä kirjassa Deatan tarinan ja valottaa tubetuskulttuurin taustoja. Miksi ilmiö on räjähtänyt niin suureksi? Mistä johtuu, että tubettajat, nämä uuden ajan mielipidevaikuttajat, pop-tähdet ja videoilmaisun uudistajat herättävät niin paljon intohimoja? Miten jokapäiväistä elämäänsä videoivista nuorista tuli uuden sukupolven tärkeimpiä julkkiksia? Kun uusi ovi on avattu, Deatan luovuus lähtee lentoon. Itsensä kuvaaminen ja aihepiirin laajentaminen tarjoavat loputtomasti mahdollisuuksia. Deata kiinnostuu kuvaamisen ja itseilmaisun lisäksi editoinnista. Hänen kärsivällisyytensä ei riitä pikkutarkkojen opetusvideoiden pänttäämiseen, mutta motivaatio oppia uutta on korkealla. Hän päättää opetella uudet jipot itse. Riittää, kun seuraa kiinnostavien tubettajien kanavia, panee muistiin herkullisimmat kikat ja alkaa sitten purkaa niitä osiin. Miten se teki tuon tai tuon? Laura Freeman, syntynyt 1980, on toimittaja kirjailija semmoinen juttu. Se oli sitä aikaa, kun kaikkien tubettajien piti julkaista kirja. Jokainen kirjan tilalla on podcast. No se... Aika sonni toi Deata, ollaan seuraamaan. Sitten vaan opettelemaan editoinnin saleen. Mikä kiinni, mikä tonikki, onko sitruuna tai puolukka tai muuta nykyään hömpitystöstä? Tää tonikki on Rainbow Tonic Lightia. Ei oo sitruunaa. Gini on tämmönen Arctic Blue Gin. Hetkinen, minkäs tää oli? Joku Jaakko Sorsa, mutta ei se ole se. En mä tiedä. Joku tislaama.
ei se ole paskaa tonikkia. Siis, siis kiniini ei ole itsessään ihan kauhean ihmeellinen ainesosa. Niin se tota, on vähän semmoista. Niin, no okei, okei, mä ymmärrän kyllä laittitonikin, että joo. Se, mut ku mä en oikeasti tykkää siitä sokeriuudesta, mikä on. Niin tota, sori, ei mulle. Mä itse tykkään esanssisesta makeutusaineesta. Just sen takia, että esimerkiksi just nämä sokeriset tota, tonikit, niin ne on tosi hyviä sen ensimmäisen kerran. Mutta jos te olette 1,5 litraa gin tonic drinkkejä, niin ei. Ei. Tässä pitää ymmärtää suurkulutus. Toki mä en tiedä teistä, mutta mä epäilen, ettekään, jos teillä on tarkoitus juoda 1,5 litraa gin tonikkeja, niin te ette. Te ette tee sitä, että otatte niitä Fentimansin tonikkeja tai muita siihen. Onnittelut siitä. Mä en ole vielä ehtinyt lukea kokonaan, mutta vaikuttaa tosi hyvältä. Laitetaan se tähän viereen. Noin. Noniin, siitä saa. Miska MH. Miska. Mistä mä... Arvoi on tarkoituksellisesti 1,5 litraa GT:tä. No niinpä. Mut mä join tänään tarkoituksellisesti 1,5 litraa GT:tä. Itseasiassa se on nyt juotu. Tää oli viimeinen osuus siitä. Vittu. Nyt tää kehuu miskään MH, mä en tiedä miksi. Mä aloittaisin. Sun videot on täyttä kultaa. Aina kun sä teet video, niin mä katon ne heti ensimmäisenä, koska sit vaan Miskään MH videot on täyttä kultaa. Itseasiassa me ollaan käsitelty niitä tällä kanavalla. Ja tota, tästä tulee mainoksia. Omaa tonikkia pitäisi tehdä, mutta ilmeisesti Kiinan puun kuoren tilailu ei ole Tullin mielestä ok asia. Mielenkiintoista. Jänni juttu. Mulla on muistikuva, että kiniiniä käytettiin, tai siis se oli just ensimmäinen malarialääke, mitä löydettiin. Apula. Kohmelo, koistinen, kankkunen tai tuttavallisesti sanottuna darra. Tämä on olotila, jonka oireita on muun muassa väsymys, huono olo, oksentelu tai päänsärky. Monet ihmiset hankkii tämän olotilan melkeinpä joka viikko ja tästä syystä on yritetty etsiä paljon asioita, jotka vois helpottaa tätä olotilaa. Mut kysymys kuuluu, mitkä näistä parannuskeinoista oikeesti parantaa sitä fiilistä ja mitkä on semmosia, jotka ei oikeesti vaikuta millään tavalla ja mitkä on semmosia... Tää oli se Miska MH, jolla on tosi hieno sisältö. Varas katsoa tota sun etusivalla ollutta Shiba Inu videota tän paskan sijaan. Ei, koska te kärsitte mun kanssa ja koska mä oon humalassa. Ja siis... Joo, siksi just se lasketaan Suomessa edelleen lääkeaineeksi, ja koska lääkeaineen tuli... Jaa, jänne juttu. Muumilimsa on vaan saa sitä nyt 1,5 litran pullasta. Selvä. Voisitte reagoida viime viikonloppuna pidettyyn Creator Awards-kaalu. se oli jossain vaiheessa mun listan, että mä olisin, että en mä jaksa ja miksi. Mutta tota, en mä usko, en mä tiedä, mä oon aika varma, että mä pystyn tänään. Palaa se, että kuinka paljon sä nautit niiden videoiden tekemisestä. Hey what up, mä oon Enderlord666 ja mä minetän oikees elämässä. Sä näet niiden eteen tosi paljon aikaa ja vaivaa. Tosi paljon aikaa ja vaivaa. Käsikirjoitukset, kaikki puvustukset. Käsikirjoitukset. Sä ansaitsisit niin paljon vielä enemmän kuin toi sun YouTube-ura. Susta olisi vaikka kuin hyvä näyttelijä. Miska MH:sta, kuten me nähtiin, tulisi tosi hyvä näyttelijä. Ja ennen kaikkea sä oot vielä oma itsesi siinä kameran eessä aina. Ja se on tosiaan oma itsensä kameran eessä. Kattokaa, onko se oma itsensä. Mä oon jotenkin niin kateellinen. Siis kun Ronny Buck oikeasti... Mun mielestä kehuu, mutta kun mä en oikeesti... Tää häiritsee mua monella psykologisella tasolla. Mä en oikeesti pysty ymmärtämään, että onko tää roastia vai ei. Mikä tää...
jotkut asiat ei pysty millään ironisella, sarkastisella tai muulla tasolla ymmärtämään roastina tässä videossa, jotka on tehty samalla tavalla tuotu ulos, niin mä en vaan... Mä... ...ennen sulle, että et oikeasti niinku... Jatko samaa mallia. Ed Speaks, Ed Plays, Eetu, YouTuben konkari ja varmaan ainoa ihminen koko SuomiTubessa, joka pystyy laittamaan kameran päälle, puhua siihen yli 10 minuuttia putkeen ja olla silti kiinnostava. Niin, taas kerran, ei tämmöistä voi nähdä minkäännäköisenä ironisena, sarkastisena roastina, niin kuin, että... Mitä juomaa on juomalaisessa? Mulla jäi tämmönen olut ja mä venän varmaan seuraavaksi ballanttinas viskiä ja... mulla on yksi olut vielä tuolla jääkaapissa. Ehkä Roni on sosiopaatti voi olla. Hetkinen, mulla on taas kuuma. Mitä ihmettä? Ei sulla fanttaa ja kossua. No se on ihan jees. Mä en ole avattu ikkuna. Miksi sitten rypänyt Rautiaisen kanssa? Olisi tullut hyvää liveä. Rautiainen on absoluutisti. Ei sulla on Morgania ja Pirkka kolaa. No se on hyvä. Helvetin hyvä kombo. Kaikki me muuttuvajat vedetään hirveästi jump-cutteja, kuvituskuvia sun muita, että me oltais kiinnostavia, mut ei. Sä vaan laitat kameran päälle, puhut siihen mitä kuuluu, 12 minuuttia putkeen, ja se on ihan sairaan kiinnostavaa. Suuri taito tubettajalla. Katsotaan, pysyks me tekee se ihan kännissä. Tänään mun iltaan kuului... monenlaisia asioita. Yksi niistä oli erilaisia juomia, mitä mulla oli täällä valmiina. Ja siihen liittyi esimerkiksi Blue Moon olut, joka oli itse asiassa ensimmäistä kertaa mulla testissä. Ja sanoisin, että sen maku oli hieman yllättävä, mutta kaikin puolin oikeasti hyvä maku. Ja sen lisäksi tein tuttuja GT-juomia. Tuollaista ginistä, mitä en ole aiemmin kokeillut, joka oli 60% giniä. Sen lisäksi kävin hakemassa kaupasta erilaisen valikoiman tällaisia oluita, kuten melkein lausun sen oikein sen sanan, en tätä itse olutta, eli siis kuten kukko-olut, eli tällainen helles kukko-olut, ja sen lisäksi rykelmä muita oluita, kuten Kooselin tummaa olutta, ja... sitten itse asiassa olutta, jonka nimeä en muista. Ja se olut oli Holba-olut. Ja tämä on myös tsekkiläistä olutta, kuten myös Koosel on. Ja niin edespäin, niin edespäin. Niin, mä pystyn näkemään kännissä tekemään ihan hirveässäkin. Mä en tarvitsisi näytellä mun kännitilaa tälle. Mutta mä en ole ikinä ymmärtänyt, että eikö oikeasti siis tubettajat, jotka tekee vuosia sisältöä, niin ole missään vaiheessa oppinut, treenannut sellaista jännää taitoa kuin puhuminen. Juontaja kamerana on hyvin vinossa. No haista vittu. Toki sitä ei välttämättä ehkä tarvitse treenata, tai ei kukaan pakota tai muuta, mutta siis niin kuin oikeasti. Siis. Ei se ole mikään muu kuin kokemusasia. Kokeile joskus tehdä videoita sillä, että sulla on vaan kamera. Kamera ja... sitten vaan puhut siihen asioita ilman luottamatta siihen editoinnin taukoon, missä joka ikinen vitu hengitysväli leikataan pois. Mulla on kuplavettä, saanko mäkin syödä siistien skidien pöydässä, et me pois, sut bännätään tästä serverista. Siis mä oon sullekin niin kateellinen oikeesti, miten sä pystyt siihen? Seuraavaksi Roponen. Roponen, sä oot tehnyt videoita... Tulee Ed Speaksin puhetaitoihin, niin... joo, siis okei, se saa puhua, siis... joo, mut se on siinä. Et siis se on semmonen, että... no...
Hei, tänään meillä... Okei, mä en pysty kyllä imitoimaan. Ihan sama. Mä en niin pitkään aikaa kattonut näitä videoita, mutta siis että hei, tänään meillä on tämmönen asia, ja nyt ajattelen kertoa teille, että jotain. Ja on hienoa, miten te ootte tehnyt jotain, niin... Se on tämän tyyppistä poljentaa, mutta siinä on tosi vähän semmoista kiinnostavuutta itse asiaan. Hyvänä puolena on, että siinä ei ole semmoista, että... No mulla on vähän semmoinen fiilis, niin kuin, mitä mä voisin sanoa? Mä oon joskus vähän miettinyt, että mitä mä olinkaan sanomassa? Ja siis silleen niin kuin, siis siinä mielessä jotain sellaista juttua tai jotain semmoista hommaa tai jotain tuuliinjaa, jotain. Kamera on suorassa juontaja vinossa. No, se on kyllä totta. Edspix on tosi erinäinen persona videolla ja striimissä. Mä oon Edspixin kanssa jutellut pari kertaa. Mut kyllä se on vaikuttanut kyllä tosi samalta, ainakin niillä kerralla, kuin mitä se on ollut tubessa. Mä en oo ikään kattonut sen striimeä, niin mä en tiedä. Mut mun mielestä se on kyllä vaikuttanut tosi samalta. Niinku livenä ainakin. Toki se voi olla, että se on striimissä erilainen kuin livenä, mikä on mahdollista. Ennen vanhaan Kooselista puhuttiin Velko Popovichkina, tai vaan tuttavasti Velkona, tuntemattomasta syystä. Tämä on totta. On tuttu tämä Velko Popovichki, ja en tiedä miksi näin. Eetu on käytellyt Turussa. Hyvä juttu. Mä itse asiassa olenkin itse käytellyt Eetua muistaakseni. Tai onko? Mä muistan enää. Olisipa niin pienessä valtiossa kieliryhmässä, ettei olisi mitään kotimaisia tupepyrkyreitä. Tervetuloa kuuntelemaan tämmöistä tupepyrkyriä. Kas kun ehkä vuoden päästä mulla on 100 000 tilaajaa ja sitten mä oon täällä kertomaan, että hei kaikille, tänään Juho Sedällä on tällaisia tiettyjä asioita sanottavana. Striimissä mulle välittyy aika kärttöisenä ja piilovittuilevana videolla melko lämpivänä. Okei. Ja näin siis pitäisi varmaan yrittää katsoa Edspixin striimejä. Esimerkiksi Korean demokraattisessa kansantasavallassa. Se voisi olla yksi mahdollisuus. Ja se on demokraattinen, koska se lukee sen nimessä. 5 vuotta sä oot tehnyt YouTubeen 856 videota, josta varmaan 90% Minecraftia, ja sä edelleen nautit siitä pelistä. Miten? Hetkonen, toi nyt ei hirveesti kuulostanut kelta, mutta... Tuo onks tää melooni? Mistä mä tiedän, onks toi melooni? Kyllä se näyttäähän meloonilta, että kyllä mä uskon, että se on kans melooni. Niin moni tubettaja on oikeesti kyllästynyt siihen peliin, mutta sä vaan jatkat, ja siinä ei oo mitään pahaa. Tässä kannattaa kuulostaa roastin. Sä nautit siitä. Ja et vielä Suomen tubessa löytyy semmonen tyyppi, joka pelaa sitä peliä sen. Niin aktiivisesti kuin sinä. Ja onnittelut siitä, että sait 100 000 tilaajaa täyteen. Sä todellakin ansaitsit ne. Boom. Miltä se nyt tuntuu? Ja sitten vielä toinen naishenkilö, Ilona Ylikorpi. Ilona, sun videot on taidetta. Melooni. Onks tää nyt jotain copyright-musiikkia? Sä teet vähän erilaisia videoita kuin muut. Sä oot aina tosi positiivisella päällä. Ja ennen kaikkea sä pystyt puhua vaikka 5 tuntia. Miks mä heitin mun sängylle ton viskipullon? Mä pitää mennä kuitenkin nukkumaan siihen. No onneksi se on muovinen pullo, ei mitään hätää. Putkeen ilman, että kukaan keskeyttäisi ihan mistä taas aiheesta. Miten sulla voi riittää niin paljon juttuja, että sä voit vaan puhua? Joka ei ole missään nimessä siis negatiivinen asia. Mä en pysty sanoa yhtä lausetta tämän kameran eessä. Ja toinen vaan pystyy jatkaa jauhamista ihan loputtomiin. Ihan tämmönen villi heitto Ronnie Buckille, mut voisit sä opetella julkisena puhujina puhumaan muutaman lauseen putkeen. Mä tiedän, että se on hankalaa, mut... Voisit se yrittää. Kumpa mulla riittäisi niin paljon juttuja? Okei, tämä 2017, mutta silti Ronnie Back oli tehnyt aika paljon sisältöä silloinkin. Se on nykyään yli 500 000 tilaa, niin ja kun se ei myös sen julkisen puhumisen taidot ei ole kyllä parantanut huomattavasti tästä, ainakin mitä mä joskus katsoin aikaisemmin nyt sen viimeisempiä videoita, niin Roni, hei, nyt oikeasti. Okei, tuli vähän kuuma. Tuossa olisi vielä muutama nimi, Lakko ja Herbaa esimerkiksi, mutta tämä video on mun mielestä mennyt niin pitkälle jo, että mulle alkaa tulla vähän paha olo, koska mä oon ollut niin ylipositiivinen tässä videossa, että ei mä vaan pysty olla, ei mä pysty edes hymyillä. Kattakaa, mä hymyilen. Et joo, ehkä tää Kattakaa se hymyilen.
positiivisuus riittää tältä viikolta tai loppuvuodelta. Mä oon yrittänyt entistä enemmän elää semmosella ajatusmaailmalla, että jos ei ole mitään positiivista sanottavaa jostain ihmisestä, niin sitten ei kannata sanoa mitään. Ja mä en missään nimessä ala ohjailemaan muita ihmisiä, että kuka tahansa voi tehdä elämällään mitä haluaa ja sanoa mitä haluaa. Mä vaan elän mun omaa elämää tällä tavalla, että sori jos elän sillä tavalla. Jos. Et saa anteeksi me vittu.